Pidemmittä puheitta. Tässäpä meikäläinen siivon vaan tätä asuntoa jollain tavalla kuvattavan kuntoon, koska ei meillä todellakaan ole näin siistiä yleensä, kun tämä video antaa ymmärtää, vaan tämmönen satunnainen roska siellä täällä, niin se on todella tavallista. Mutta kyllä tästä vielä asuttavaa saadaan. Tämä ensimmäinen huone, minkä työ näette, on takkahuone. Tässä huoneessa mietin kaikki taijat, eli editoin videot ja raavin persettä, koska sitä vartenhan kaikki tämmöiset sohvan näköiset nahkatuolit on tehty. Ja tässä huoneessa sisustuksessa näkyy melko vahvasti kaikenlaiset okkulttikuviot ja okkulttiesineet. Eli minä olen kerännyt tänne muun muassa sarvia seinälle, koska ne inspiroi minua tosi voimakkaasti. Tästä huoneesta minä haluan mainita vain kaksi asiaa tärkeimpänä. Eli ensimmäisenäkin nämä rokokotuolit. Nämä on ostettu kuolinpesästä Joensuusta. Ja toisena nämä hirven sarvit, jotka näkyy seinällä. Nämä on minun edesmenneen ukin ampumat ja sen takia minulle myös todella tärkeät. Ja kyllähän nyt muutenkin tosimiehen takkahuoneessa hirven sarvet on. Eikö niin? Ja tästä takkahuoneesta hypätään suoraan meidän tärkeimpään huoneeseen, eli olohuoneeseen, jossa me katsotaan telkkaria ja pelaillaan pleikkarilla. Niin kuin huomaatte, niin tämä hieman eroaa muusta meidän sisustuksesta, koska tämä sohva on valkoinen. Mitä helvettiä, valkoinen. Mut joo. Sohva on yhdistänyt kaikkea tämmöstä kivaa, lyhyttävää torkkupeittoa, mikä on karvaa. Sit siinä on siellä moderneja tyynyjä, kaiken näköistä plingplingiä ja härpäkettä ja nahkaa ja ornamenttikuosia ja mitähän kaikkea. Ja koska tässä nyt tää piano näkyy, niin todettakoon, että mie en osaa soittaa tällä soittimella mitään muuta kuin tämän pätkän. Että sillinsä. Kaikki mitä myös on tällä pekottimella soittaa. Olkkarin jälkeen me hypsähdetään suoraan tälleen maagisesti makuuhuoneeseen. Eli meidän makkarin sisustus on pääasiassa tämmönen pinkkimusta hopea, läpikultava, valkoinen, mikäli omituinen sekasikio. Täällä me on pääasiassa panostanut tekstiileihin ja kaikkein erilaisiin pintoihin, niin kuin nahkaan ja kiiltävään kromiin. Ja sitten tuo tapetti tietysti on melkoinen katsevangitsija näiden tämmöisten raidallisten verhojen ja muiden lisäksi. Ja mikäli mietitte tuota ovea, niin te olette nähnytkin mitä siellä on, eli laitetaan takaisin äkkiä kiinni, se on ihan hirveen sotkunen. Makkarin tauluihin me valihin vähän tämmöistä makabrimpaa taidetta. Eli toisessa taulussa on Christopher Lovellin valmistama kuva ja toisessa sitten taas God Machinein korpikuva. Ja koska eteisissä näkyvät asiat on niitä, mihin ihminen yleensä ensimmäisenä kiinnittää huomionsa, asetin mie paraatipaikalle miolle tosi tärkeän asian, eli minun ystävän tekemän kautta piirtämän taulun. Kiitos vaan Rita siulle. Ja sen lisäksi totta kai minun kengät pääs paraatipaikalle, eli just sinne, missä ne näkyy kaikista eniten. Vitsi, minä rakastan kyllä kenkiä ihan älyttömästi. Ihottaa mennä ihan liian siirappisiksi, niin pakko sanoa kyllä, että vittu viekkö me vihaan tätä meidän etteisen penkkiä, koska me valihin siihen materiaaliksi tollasen hyvin hehkeän samettipinnan, ja niin kuin tiedätte, minulla on kissa, niin se on yltäpäältä karvojen peitossa joka päivä. Ja koska vielä on ovia jäljellä ja oltiin tässä eteisen äärellä, niin näytetäänpäs nyt sitten vielä meidän tuulikaappi, joka oli tätä remontointia aloittaessa se ensimmäinen ja ainut paikka, mihin minä tiesin tasan tarkkaan, mitä minä halusin. Eli minä halusin seinän, johon minun ystävät saa kirjoittaa näitä hienoja ja rakkauden täyteisiä terveisiä. Etteisen läheltä löytyy myös pieni WC-tila, josta minä en oikein mitään muuta osaa sanoa, että se on pieni. Ja niin no, siinä on punainen seinä. Siinäpä se. Ja makkarin viereinen ovi, se kuuluu minun miekkoselle, eli sieltä löytyy semmonen huone kuin soitinhuone kautta äänitysstudio. Siellä on jos jonkinmoista ränneliä laulumikeistä ja syntikoista ja kitaroista ja rummuista ja mistähän kaikista mahdollisista lähtiin, joita minä en osaa tietenkään yksitellen esitellä, kun minä en niistä hirveästi tiedä mitään, mutta kylläpä te tässä ehkä päällisin puolin näettekin, mitä siellä on. Ja sen jälkeen hypätään suoraan sinne, missä minä viihyn kaikista eniten, eli nyrki ja hellan välissä. Keittiöhän on minulla oikeasti ihan täydellisesti se kodin sydän, koska mie rakastan ruoanlaittoa eniten koko universumissa. Sitä ei voi kiistää. Erittäin ison kiitoksen mie tässä keittiössä ennen kaikkea anna sille, että mun Kitchen Aid, eli paras ystävä, on päässyt sellaiselle paikalle vihdoin ja viimein, jossa mie saan käytetty sitä miltei joka päivä ja vähintään se pari kertaa viikossa. Enkä kyllä yhtään valita myöskään siitä, että tämä minun hyvä ystävän tekemä taulu, minun ruokablogin itse asiassa entisestä bannerista tehty taulu, on päässyt sellaiselle paikalle, että se on tällä kertaa keittiössä, eli just siellä, minne se kuuluukin.
Kun me käppäillään keittiöstä eteenpäin, niin tiellä tullaan meidän kodinhoitohuone, joka on siis tyylitään about samalla niin kuin keittiö, samanväriset tasot. Siellä on pyykinpesukonnet ja sitten tiellä on meidän Pinkie Pie-pönttö. Ja sitten tiellä on kans sauna, joka on aika olennainen omakotitalossa. Että joo, siltä näyttää meidän kämppä. Tässä on aika paljon vähemmän rojua kuin edellisessä, mutta me viihdyn tässä sitäkin paljon paremmin. Kertokaa toki kommenttiboksissa, mitä tykkäsitte. Ja laittakaa peukku ylös vaikka ainakin sille, että me on tällä kertaa kotipöksyt jalassa tällä videolla, enkä missään fansissa minihammes. Mukavaa kevään jatkoa kaikille ja palaillaan! Heippa hei!